Siihen mahtuu. Hei, nauttikaa leffasta ja nähdään Sirkuksessa. Tässä on suuri sydän tästä. Erittäin hyvä fiilis ja hyvä mielen elokuva, hyvä meininki ja laadukkaasti hyvin tehty. Suosittelen lämpimästi. Mä tykkään siitä, kun ne menee tappeleista kapakkoa näiden paikallisten kanssa, niin se tuntuu hauskimmaa. Siinä tappelukohtauksessa se oli ainakin hauska, kun se oli vaan halo! Ja sitten se, mikä oli kans tosi hauska, kun se meni pyytää sitä nimikirjoitusta siltä Ai joo, sieltä stripparilta. Joo, stripparilta.